Teillä on edessänne tänään 3 koetta, joiden tarkoituksena on testata teidän taitojanne ja sopivuuttanne onnibuskuskeiksi. Tehtävät ovat haastavia. Mutta älkää huoliko, vaan heittäytykää täysillä mukaan. Te pystytte siihen. Sitten mennään. Onnibus on nuorekas ja dynaaminen yritys ja semmoinen yritys, että kaikki tietää Suomessa, mitä varten Onnibus on ja miten se on vaikuttanut suomalaisen joukkoliikenteeseen. Itse olen Onnibussin ensimmäinen linja-auton kuljettaja ja nyt meitä onnibuslaisia on jo 250, mutta silti meitä punatakkisia yhdistää se, että me kaikki tehdään tätä samaa hienoa työtä ja ollaan siitä ylpeitä. Sä olet Onnibus kuljettajaksi. Susa, Turust, mä tykkään olla ihmisten kanssa. Persoonallisella tyylillä hauska asiakaskokemus. Näillä asioilla onnibuskuljettaja erottuu muista, joten teidän ensimmäinen tehtävä on tervetuloa kuulutus. Kuulutusten tarkoituksena on antaa se tarvittava matkustajainformaatio. Aloitaks mä nyt? Moikka moi, mä oon Make. Ja rakkaat matkustaja, tervetuloa onnibusvuorolle F666 Highway to Helsinki. Hyvää, loistavaa. Huumoria pitää olla. Hyvin menee. Aikataulut, reitti, tärkeimmät pysäkit, bussin palvelut, turvavyöiden käyttö. Nyt sä laitat sun turvavyöt kiinni. Menikö tää hyvin? Opa vähän pehmeämmin toi no. Eikä sun tarvii rampaa tän alakertaan ja tän eteen kysymään multa, että missä se pistorasia, kun mä oon sanonut se, että se pistorasia on siellä tuolialla. Vähän positiivisesti. Meillä on ilmainen wifi. Mikä se wifi on? Ei kuitenkaan kannata mennä kaikille sivuille, mihin mieli tekee, kuten esimerkiksi Deep Dark Webiin. Sen voi tehdä sitten omassa yksiössään kotona. Me kannustetaan myös aina kaikkia tuomaan se oma persoonan peliin, liittämään se siihen mukaan. Ja näin ollen kuulutukset voi olla myös hauskoja. Mä haluan onnibuskuskiksi, koska mä haluan päästä tonne baanalle ja ennen kaikkea mä haluan palvella ihmisiä ja olla niiden kanssa tekemisissä ja auttaa. Meillä kuljettaja palvelee asiakasta ja kantaa matkalaukut tavaratilaan. Tärkeitä ominaisuuksia onnibussin kuljettajille ovat asiakaspalvelutaidot, tietysti tämän ison auton ajaminen, kyky itsenäisesti pärjätä vastuullisessa ammatissa. Seuraavaksi tehdään jotain vähän jännempää. Hyvä kuljettaja selviää vähän jännemmistäkin paikoista. Tällä testillä me yritetään mitata sitä, että kokelas on valmis pistämään itsensä 100% likoon, koska siitä onnibussissa on kysymys. Luotettava, turvallinen, ensiluokkainen, ei hassumpi. Onko sinusta onnibuskuljettajaksi? Katso hakuohjeet rekrytointi.onnibus.com ja lähde matkalle kanssamme. Tervetuloa!